Sitten on vielä viimeinen homma, eli hot end bit tuningi. Eli eka laittaa tuulettimet täysille tuolla. Eli täältä. Ja tommonen M106 S255. Noin. Nyt siellä on kaikki tuulettimet täysillä. Ei kyllä hirveästi mitään ääntä kuulu, mutta silti. Sitten mä otan täältä tämmönen toinen. Eli otan tämmönen autotuuninki päälle. Ja täällä näkyy. Eli tuo oli M303 E0 S200 C10 U1. Tuo S200 se on tuo ainakin lämpötila tuo. No joo, 10 testiä se teki ja mä en näistä nyt mitään ymmärrä, mutta ne nyt on siellä sitten. Sitten mä laitan tuo M500. Ja tämä homma on tässä nyt tehtynä. Eli enää ei tarvitse tehdä mitään. Hieno homma. Laitan ne vielä varmuuden vuoksi uudemman kerran. Niin nyt siellä on kaikki kunnossa. Sitten voi vaan lähteä pois tästä. Mutta juu, tässä on nämä ohjeet. Jos jotakin nämä nyt kiinnostaa,